Minkälaiset välit esimerkiksi teillä on puheenjohtajana ja pääministerinä kokoomus nuorten kanssa? No meillä on hyvät välit. Me keskustellaan avoimesti kaikesta. Joistakin asioista ollaan samaa mieltä, joistakin asioista ollaan eri mieltä. Ihan niin kuin aina nuorten liiton kanssa tilanne on, että meillä saa olla eri mieltä ja montaa mieltä. Meillä on Saul Subak nyt puhelimessa. Hyvää huomenta. Huomenta. Kokoomus nuorten varapuheenjohtaja. Mistä olet pääministeri Jyrki Kataisen kanssa eniten eri mieltä? No ensinnäkin haluan painottaa samaa, mitä Jyrki tuossa sanoi. Että se kuultiin jo. Joo, että me ollaan pääasiassa kyllä niin kuin samaa mieltä ja ollaan samassa joukkueessa ja tähän tällä hetkellä kokoomuslaista kunnallisvaalikampanjaa. Joo. Mutta on meillä erimielisyyksiäkin. Että ne on mielenkiintoisempia. Mä haluaisin kysyä muun muassa, että kokoomus on perinteisesti edistänyt vapautta ja markkinataloutta yhteiskunnassa. Kentällä valitetaan nyt paljon, että tämänhenkiset uudistukset on kokonaan jäänyt tällä hallituskaudella uupumaan. Aiotteko toteuttaa yhtäkään isoa leimallisesti kokoomuslaisiin arvoihin pohjautuvaa uudistusta? Se on hyvä kysymys. Itse asiassa aika paljon on tehty huomentavaa, Saul. Mukava kuulla ääntäsi pitkästä aikaa. Esimerkiksi kasvuyrittäjyyden tukeminen on hyvin leimallisesti tulevaisuuden rakentamista ja kokoomus on tulevaisuuspuolue. Eli kaiken sen aikana, kun tässä nyt kuullaan, että yritykset vähentävät työpaikkoja, niin me halutaan satsata tulevaisuuteen. Siellä muun muassa satsaukset tutkimukseen ja kehitykseen ja investointeihin ja startup-yrittäjien tilanteen parantamiseen. Ne on oikeastaan sitä tulevaisuuden rakentamista, mun mielestä porvarista arvomaailmaa, missä yrittäjyyteen ja työllisyyteen, työnteon ensisijaisuuteen halutaan satsata. Mutta eikö enemmän tämmöistä kokoomuslaista olisi se, että laskettaisiin veroja ja annettaisiin firmoja itse menestyä, eikä valtion kanssa pääsmättä siellä, koska se yleensä vaan aiheuttaa ongelmia? No itse asiassa nämä, mitä äsken mainitsin, niin ne on joko verovähennyksiä tai prosenttialennuksia. Niin tällä kertaa se menee näin, mutta totta kai tässä taloustilanteessa kokoomuslainen periaate on myös talouden vakauden ylläpito, ja sen takia me emme voi tehdä semmoisia mielettömiä veroratkaisuja, jotka sitten toisaalta horjuttaisi luottamusta Suomen taloudenpitoa kohtaan ja velkaantumisen kuriin saattamista kohtaan.